Hyvää huomenta ja tervetuloa uuden videon pariin. Tänään on taas hyväntekeväisyysottelu, Ville Rynnäksen uran päättävä, hyvän mielen kauden päättävä ottelu Apollo vs Supportersia. Aloitetaan päivä iskän kanssa korjaamalla pyöriä. Saadaan kesäkuntoon, niin pääsee tonne Nurmohallille reeneihinkin pyöräilemään sitten. Mulla on vähän tämmönen huono tapa, kun mä oon kerännyt nyt tän 2 vuotta, mitä mä oon täällä Seinäjoella asunut, niin kaikki nuo pullot, ja kun yhteistyökumppani on se on, ja sitten mun tyttökaveri juo esimerkiksi näitä nokkoja aika paljon, niin mulla on noita pulloja kertynyt semmonen 30 kassillista, niin mä oon saanut kyllä siitä kuulla ihan tarpeeksi. Nyt on sitten vihdoin aika palauttaa, niin kun mä oon halunnut palauttaa ne sillain kerralla, niin näkee, että paljon siitä saa. No hei. No. Ei vaan. Sen jälkeen kuvaa. Mennään jonossa. Hieman jos autettaisiin oikein isolla tempolla. 2 samaa tästä varmaan. Ei. Joo! Hieno uraa takana, hieno päivä takana. Miltä nyt tuntuu? No on se kuuluisa tyhjä olo tällä hetkellä kyllä, että kyllä aika paljon ladattiin tähän tapahtumaan ja otit aika paljon vastuuta siitä ja pistin kasvot peliin ja olen tyytyväinen, että tämä tuli tehtyä. Oli kyllä hieno tapahtuma kaikin puolin ja kunnioitettava uraa takana. Ja haluatko sä pikaisesti kelata hyvän mielen kausi idean läpi tässä vielä katsojille kertauksen? No joo, eli ei ollut tarkoitus pelata ollenkaan, mutta Konnat maanitteli vielä mukaan tähän, kun he nousi divariin viime vuonna ja ajattelin, että mä en ihan pelkkää pelaamista halua tehdä, että siinä pitää olla jotain isompaa ja tää oli semmoinen aika niin kuin mahtiponttinen spektaakkeli, että mä ajattelin, että mä kerään rahaa yrityksiltä, haluan jakaa se ulospäin sitten ja erityisesti vähävarasten lasten teemalla pistän sen eteenpäin ja sain sen aika hyvin sillain lentoon, että pystyy nyt 3400 lahjoittaa. Voi olla, että jopa lahjoituksia tulee vieläkin nyt, kun saan kirjanpitäjän lopullisen version sitten, että mitä rahaa tullut, mutta kuitenkin mun mielestä oli sen arvosta. Kyllä, ehdottomasti kunnioitettava uraa takana. Kiitos siitä. Kiitos. Tänään on tosiaan sunnuntai ja hyvää äitienpäivää kaikille äideille. Ajattelin, että kuvaan myös tämän päivän. Saadaan vähän päästä reenien makuun. On laji tänään illalla. Kattelin tuossa Annikan kisat. Annika voitti Pohjoismaiden mestaruuden taituinnissa, niin onnittelut Annikalle. Vähän synkempi päivä tänään niin kuin tuolla ulkona kelin puolesta. Niin voi olla, että menen tänne autolla reeneihin, mikäli vaan saa kyydin tosta. Mukava päästä taas lajille. Mulla on ollut tosi rankka tää viimeiset 2 viikkoa reenijaksoa, että klusteria ja voimaa on ollut tosi paljon. Tekee ihan hyvää tämmönen pari päivän lepo ja viimeiset kouluhommat, kun saa alta pois. Niin
saa alkaa pikkuhiljaa aloittelemaan tota kesälomaa. Kamat on ajettu kuivumaan ja tänään on tehty jymylle noita markkinointijuttuja vähän junnupuolella ehkä enemmän. Ihan hauskaa tavallaan semmoista pientä hommaa, mitä toki tulee tehtyä sitten pidemmällä aikavälillä aika paljon. Markström vastaan Julia Saarinen. Markström laukoo ja Saarinen ottaa torjunnan ja näyttää siinä yleisölle, että pitäkää sitä meteliä. Suomen U19 naisten peli menossa. Meikä pitää lähteä nyt tässä reeneihin, mutta just 2-0 tilanne ja rankkari tuli, mutta onneksi Saarinen otti, niin toivotaan, että Suomi vielä kääntää tämän pelin tästä. Sulla oli jotakin sanottavaa. No ei mitään, tässä lähdetään kohta futikselle. Mitä odotat meikältä futikselle? No aika paljon normaalisti pallon menetyksiä ja sitten tietenkin on sulle niinku positiivista, että sulla on aika vaarallinen vasuri. Oikea jalkahan on aika huono, mutta vasuri on hyvä. Viimeksi 0+3. Niin. Kiva olla sunkaan täällä. 1, 2, 3. Joo, no en mä siis tarvitse. Elmeri siirtää pari metriä tonne päin ja otetaan. Sillä meillä oli hetken. Oikanikö? Hei! Vielä yksi hyvä. Iske! Hei! Luttua! On se Jussi tekijämies kameran kanssa. Muistakaa, että teillä on ylivoima koko ajan kentällä päällä. Neljä ensimmäistä kentälle. Four first to the game. Laitat mobiileteen. Ei jalka oli vähän iskolla näin. Walk like that. Kameramies. Kai sä oot esitellyt itsesi. Englanniksi nimenomaan pitäisi. My name is Jussi. Come on! Jäi! Iske! Muuttaa vaihtoa. Yksi kautta 3 torjunta. No niin, laji on tehty ja ei nyt mikään paras suoritus itseltä tällä kertaa, mutta ensi viikolla sitten paremmin ja illalla tehty tässä markkinointijuttuja vielä ja huomenna on viimeinen koe tällä lukuvuotta ja sitten on enää näitä nettikursseja jonkun verran. Nyt on muuten menossa F-liigan viihdyttävin pelaaja-äänestys ja meikä on ehdolla. Miesten puolella ei muuta kuin äänestämään. Mahtavia ehdokkaita siellä kyllä on, että tiukka kisa varmasti tulossa, mutta toivotaan, että tulisi tiepäin pysty. Oli ihan mukava viikonloppu kaikin puolin. Kiitos kun olit matkassa mukana. Moikka!